Maanantai päivä. Mä oon renkaatkin autoon. Tuossa jollain videolla sanoin, että niin lauhaa keliä ja ei yöpakkasiakaan välttämättä ole, niin en vielä vaihtanut sitten talvirenkaita, kitkarenkaita autoon. Kesärenkailla parempi ajella, niin eiköhän mitään. Tänä aamuna oli pakkasta ihan mukavasti ja silleen. Mutta onneksi tuo työmatka on niin lyhyt. Kilometri, liikky sitäkään. Ei varmaan ihan kilometriäkään. Niin. Eikä se nyt ollut niin liukasta, niin meni vielä kesärenkaalla. Mutta nyt vaihan. Tosin se kyllä näyttää ennustetta, että satteita. Vesi. Tälle iltaa näytti kyllä vähän semmoista lumisaitta ja räntää jopa tälle iltaa. Tuossa myöhemmin illalla, mutta sitten taas vesisajetta ja lämpöasteita, mutta katsotaan. Näyttää pakkanen kyllä vaan kiristyvän tuolla. Nyt on pakkasta vähän se pari astetta. Just pomppasi kymmenyksellä ylöspäin tuossa pakkanen. Niin tosiaan, onpahan nyt vaihdettu talvirenkaat. Tänään oltiin sitten eka päivä virallisesti uudella koululla. Ja onhan siellä kaikenlaista hässäkkää, vilskettä ja muuta, mutta kyllä se siitä. Nyt pakkanen taas. Pakkanen heitteletti, putos. Meni lämpimämmän puolelle, mutta edelleen pakkasasteita. Mutta kuitenkin. Siellä se vähän poukkasi. No antaa olla pakkas. Niin uudella koululla oltiin eka päivä ja siitä se lähtee. Saa nähdä. Ihan mukavahan tuolla oli ollut. Uunia en ole vieläkään lämmittänyt. Vieläkin on puhut tuolla oottamassa, ne on rutikuivia varmia nyt, hyvin lämpiä. Mä tälle ilta, se on tuo uunilämmitys, semmoinen urakka, että siinä pitää olla aikaa. Niin, katsoa tuossa sitten, miten se tuo säätila muuttuu. Nyt voisi vähän syödä taas. Ilta kahvella tässä. Saatiin äijäsälki. Äijäsälpeli, niin ilta kahvella sitten. Nyt sen päälle on tämmöistä pallopiparia, jota on muistaakseni videollakin. Maisteltiko naapuri-isän kanssa? Taisi olla. No on hyvin. Mutta täällä tietokoneen ääressä, niin tänään tulee taas hyviä elokuvia. Mutta joskus kun mainitte mitä elokuvia tulee hyviä mun mielestä, tai katsottavia, niin se video ei välttämättä kerkeä tupeen sitten ennen kuin elokuvat on jo mennyt. Tosin nykypäivänähän niitä tulee noita uusintoja niin kuin miljoona kertaa, että eipä siinä. Hohto. Supilta. Legendaarinen Hohto-elokuva, jonka arvasti monet on nähnyt. Jos oot sattunut pääsemään sillä lailla, että et ole nähnyt sitä, niin kannattaa katsoa. Mutta tosin tämä video tulee varmaan huomenna vasta. YouTubeen, niin se Hohto oli silloin sinulle niin kuin eilen. Hyvä, jos katoit. Sitten, no, Herolta näkyy rautanaamio. Sen on nähnyt muutamankin kertaa. Se nyt niin kummonen on. Semmoinen vähän kerran katsottava kyllä. Mutta Hohto, sen mä tein katsoa tänne. Kestää kyllä aika pitkään. 25-11. Pikkulapset pitää olla nukkumassa hyvinkin tuohon aikaan, mutta mä voisin katsoa. Sitten mä oon täällä YouTubessa. Mun täällä tiettyjä videoita auki. Mainittenpa Metsämanilta pari videota katsomatta, niin ne Metsämaan. Se ei varmasti ole kaikkien mieleen, mutta käykää katsoa, jos et ole katsonut. Sitten on tämmönenkö The 8-Bit Guy. En muista, onko ennen mainostanut. The 8-Bit Guy. Pitää laittaa tämän videolle taas linkit, jos muistan. Tähän kanavaan tältä tulee videoita harvakselta, mutta tämä on semmoinen vanhoihin tietokoneisiin, vanhoihin pelikoneisiin keskittynyt kanava. Kaikenlaista vähän kotiaan se siinä puuhastelee ja studiota ja nyt sovissiin. Tämä on studiota tässä parantelee omaa studiotaan, niin video tässä. Pitää alkaa se kattoon kohta. Suosittelen, jos kiinnostaa vanhat tietokoneet, vanhat pelikonsolit. Ja sitten yksi, mikä
on erittäin hieno, tai loistava, hieno, loistava, hyvä, Pipo Productions. Jos et ole käynyt katsoa, niin käypä katsoa. Tyyppi tekee kovereita, musakovereita, vaikka mistä tämmöistä tunnetuista suomalaisista bändeistä ja artisteista. Mistä se nyt oli tehnyt ihan vasta? Niin, Hurrikaanisista on se tekijä. Otan tuolta. Dingo, se on tehnyt biisi niin kuin Dingo, tehdään biisi niin kuin Hurrikaani, se oli viimeksi. Tehdään biisi niin kuin Miljoona, se oli, siinä on Yllärin vieraskin. Joululaulun se on tehnyt. Tehdään biisi niin kuin Irvin Goodman, erittäin hyvä. Tehdään biisi niin kuin Levi and the Leavings, tämmöisiä legendaarisia. Tehdään biisi niin kuin Eppu Normaali, tehdään biisi niin kuin Juise Leskinen, tehdään biisi niin kuin J. Karjalainen. Aivan loistavia. Kannattaa käydä katsoa. Se niin kuin kertoo, miten niitä tehdään biisiä, niin kuin noitten tyylisiä biisiä. Sitten se tekee biisiä, soittelee ja vetää se. Yleensä soittelee kaiken itse, mutta on sillä, tuossa viimeisessäkin oli vierailevia artisteja. Mä oon täällä piippailen tuota WhatsApp-viestit. Mä tulen tietokoneellekin WhatsApp-viestit. Joo. Mutta mä laitan linkit näihin, niin käykää ihmeessä kattele. Mä jatkan kahvin juomit. Tiistaipäivää. Ajattelin tässä kuitenkin lämmittää uuniakin. Siellä kohisee tulet. Oli tätä kaikenlaista roskaa kertynyt tuohon niin paljon. Mehän ei tietysti roskaa polteta leivin uunissa. Tai ei ainakaan kerrota kenellekään. Olisi pari sählymailaa, joutaisi vaikka lähdettää pois vanhoja sählymailla. Olisi käy viettänyt koululle. Koululle ihan joutilta maille. Mutta uunin pistin tuossa lämpiämään tosiaan, vaikka nyt ei niin kylmiä kelejä olekaan tässä ollut. Tänään töissä ei mitään uutta ja ihmeellistä, siellä vielä luokkaa laitetaan. Kaikenlaista pikku laittoa on kyllä. On pitkä lista kaikesta, mitä pitäisi tehdä, mutta tuota niin. Pitää katsoa. Meillä on jaksaa tuossa. Otan värkkäin. Kyllähän tännekin tehtiin vähän se pikkusen jotakin juttua. Niin. Huomenna taas jatketaan. Sitten mä sanon silloin yhdellä videolla, että tein sitten vähän paremman esittelyvideon uudesta koulusta, kun kaikki kalusteet, uudet kalusteet on sitten tullut, eli menee tuonne joulukuun puolelle, kun kaikki uudet on tullut, niin joskus sen jälkeen sitten siellä avoimia oviakin järjestetään varmaan jossain vaiheessa. Semmoista tähän alkuiltapäivään. Pikkupäivä on, että tuossa otin makiasti nukuttaa näin. Kun työt on taas alkanut, niin töitä jälkeen on se makiaa unta. Tänään siirrettiin, tai tänään tuli koululle semmoinen paloturvallinen kaappi, paloturvakaappi, arkistokaappi meidän tuonne hallinnon tilaan. Tai sinne se pitäisi vielä siirtyä, koska se on semmoinen parisattakiloinen mööbeli, metallikaappi ja tavarantoimittaja jätti sen siihen ulos totta kai ja me sitten tänne sitä siirrettiin miehissä. Saatiin se ensimmäisestä ovesta sisälle ja vielä sitä pitäisi seuraavasta ovesta siirtää toimistotilan puolelle. Melkoinen värkki. Raskas mööbeli. Siirrettiin siellä yksi tuollainen ilmoitustaulukin semmoinen. Se oli seinä. Siellä on nyt paljonkin niitä seinään ruuvattuja ilmoitustauluja uudella koululla. Niin. Sitten kun tuli tämä arkistokaappi, se oli vähän niin kuin oikeastaan kaikilla, jotka nyt oli mukana hommaamassa, niin oli jäänyt niin kuin pois listolta, että semmoinenkin pitäisi olla. Niin. Sitten tilattiin vähän myöhässä, mutta se nyt tuli ja
tosiaan se tuli nyt semmoisella seinällä, missä oli ilmoitustaulu vielä. Niin se vaihti se ilmoitustaulun paikkaa toiselle seinälle siinä. Ja arkistokaappi pitäisi haalata vielä sitä henkilökunnan taukohuoneen puolelta toimiston puolelle. No ihan verkkäiset huoneet. Siinä on ovia, kaksi ovia välissä. Tai siis samalla seinällä. Kaksi ovia niitä huoneiden välissä. Toista ovesta sinne toimistohuoneeseen. Liekkö sen roinnut niin väsyttäen, kun sitä raahattiin. Mutta uunissa on puut palannut ja hiilusta on komiaa. Ja nyt minä lämmittelen sauna ja keittelen kahvit ja illanviettoja. Kohti huomista.